Julkiset palvelut on kaikille tärkeä asia. Ilman sitä ei olisi suomalaista hyvinvointia, eikä meillä olisi tätä osaamista, eikä näitä työpaikkoja. Ne on kaikille tasa-arvoiset ja sen takia pitää arvostaa sitä, että meillä kaikilla lapsilla on mahdollisuus kouluun ja kaikilla mahdollisuus terveydenhuoltoon. Ja siinä tapauksessa, jos elämässä tapahtuu jotakin hämminkiä, niin meillä on sitten turvaverkko, johon voi turvautua. Se on suomalaisen yhteiskunnan pohja ja sitä ei saa romuttaa. Lapset ja nuoret on tietenkin kaiken tulevaisuus ja mitä paremmin me voidaan turvata etenkin alle 5-vuotiaiden elämä, niin sitä paremmin kaikki tulevaisuudessakin voi. Tuloerot on yksi niistä niin Suomessa kuin kansainvälisestikin asioista, joilla pystytään paremmin kuin pelkällä talouskasvulla ajattelemaan, että hyvinvointi jakautuu lapsille tasaisesti. Lasten osalta perhepalvelut on tietenkin se ykkösjuttu niissä tapauksissa, jos perheillä ei kaikki asiat ole hyvin. Ja nyt sen pitää vastata huutoon, koska tällä hetkellä tuntuu, että sinne puolelle tarvitaan lisää satsauksia. Ja ilman, että meillä on alle 5-vuotiaiden asiat kunnossa, niin meillä ei ole olemassa myöskään hyvinvoivia aikuisia, ei työkykyisiä aikuisia eikä muita. Sen takia lasten asioista huolehtiminen on kaikkein tärkeintä. Meillä on tässä viime vuosikymmenen tapahtunut aikamoinen revähdys siihen, että ennen vanhaakin on ollut ero palkallisten ja yritysjohdon välillä niin palkoissa kuin sitten erilaisissa muissa palkkioissa. Niin se ero on levähtänyt moninkymmenkertaiseksi tällä hetkellä ja ei ole kohtuullista, että kun palkansaajille ja eläkeläisille sanotaan, että korotuksia ei ole mahdollista tehdä, niin että yritysjohto tekisi niitä itselleen. Se ei vaan tunnu reilulta ja se ei auta tätä meidän yhteiskuntaa yhtään eteenpäin. Ja sen takia siihen pitää pistää rajat. Teolliset työpaikat on ollut suomalaisen viennin pohja ja mun mielestä niin pitää olla tulevaisuudessakin. Meillä on ollut vahvaa metsäteollisuutta ja metalliteollisuutta. Nyt siihen tulee ehkä teollista internettiä tai jotain muuta uutta mukaan. Mutta se on se, millä suomalainen hyvinvointi on maksettu ja sitä pitää olla myöskin valmis tukemaan tulevinakin vuosikymmeninä. Siihen liittyy kiinteästi myöskin rautatiet, satamat, koko logistiikka. Me ollaan vähän niin kuin saaria ilman niitä vientimahdollisuuksia. Ei Suomi pärjää.